kaikille. Mulle tuli kirjalähetys ja mä ajattelin, että mä jaan teille mitä siellä tuli. Mä oon niistä omalla rahalla tän ostanut, eli ei oo maksettu mainos. Elikkä täältä tuli 2 kirjaa, jotka halusin omaan kirjahyllyyn. On tämmönen poliisin elämäkerta. Hän on toiminut koiraohjaajana poliisissa. Niin hänen elämäkerta ja tämän poliisikoiran elämäkerta. Tää oli tosi mielenkiintoinen. Olen tän kerran jo lukenut, mutta halusin tän silti omaan kirjahyllyyn, jotta voin palata siihen aina kun haluan. Ja sitten on toinen uutuuskirja. Tää on elämäkerta myös. Ja tää vaikutti tosi mielenkiintoiselta. Olen tän myös viime vuonna muistaakseni lukenut. Tai tänä vuonna. Viime vuonna taisi olla. Mutta halusin tän oman kirjahyllyyn, että voin rauhassa palata uudestaan tähän. Mutta tämmöiset asiat halusin teille jakaa. Kiitos kun jaksoit katsoa.